konaa. Thank you.
ei saa kato häiritä näyttämään olevakin. Mä otan tuon stangen takaisin. Se menee aina sieltä.
Thank you.
Niinpä täällä äänet. Onko se kiltti? On. Ettei tarvitse tietysti vaan ostella niitä oikeasti. Vai vaatimaa, tää on paljon hauskempaa. Joo. Poikarakkaus. Jaa. Tää pitää. Thank you.
Thank you.
Mä katon heti sua. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Sulla kelleliitto palkitsee koiramessuilla jälleen vuoden sankarikoirat. Sankarikoiran arvonimen voi saada koira, joka on pelastanut toiminnallaan yhden tai useamman ihmisen. Tänä vuonna sankarikoiran arvonimen on 13 koiraa. Lisäksi 23 koiraa on saanut kunnian tekemästä työstä. Nämä sankarikoirat palkitaan kello 13.30 hallissa 1 areenalla. Tervetuloa. Thank you.
Saksia. On monetti. Mukana. On, on. Repes kynsi aika pahasti. Joo. Onko se sitten?
Joo. Joo. Kohta täyttää 9. Aha, niin. Joo. Thank you.
Joo. Okay.